No niin, morjesta taas. Jatketaan Javan elvytystä ajokuntoon tässä. Siinä on vaikka minkälaista hommaa ennen kuin sen sopi käyntiin, saatiin, että pääsee ajamaan. Edistetään nyt kaikkea mahdollista, mitä tässä nyt pystyy ennen kuin osat on kaikki tullut, niin edistämään. Etuiskari pitäisi huoltaa, takaiskarit pitäisi selvitellä ja takavanne rakentaa uusi ja moottori edistää ja kaikki. Niin katsotaan, mistä aloitetaan. Päätin huoltaa ne etuiskarit tässä nyt. Ne vuoti vähän öljyä ulos ja hyvähän se on varmaan vähän kahdella minkälaiset nämä on. Eli tässä on tämmöinen tiiviste, missä on niin kuin jengät, se kierretään tuohon putken päähän ja se sitoo tämän niin kuin nippuun. Niin ne on ostettu nyt uudet, eli tästä välistähän se vuoti sitä öljyä. Mutta samalla sitten katoin, niin missä kunnossa nämä on. Ja täällä on tämmöiset holkit. Tuo on tuossa vähän tiukemmin prässätty. Piti ottaa prässillä irti. Liikka alaholkki. Tämä putki niin kuin liikkuu tuossa alaholkin päällä. Ja tämä ylempi holkki taas sitten, tässä on niin kuin ura, eli se kiristetään tuolla mutterilla tähän yläputkeen, niin se yläholkki liikkuu sitten tämän putken mukana niin kuin yläpäässä. Ja jos kovin paljon niin kuin lonksaa tämä, niin näitä sapi uusia näitä holkkia, niin nuo kun vaihtaa, niin saattaa auttaa, jos ei ole nämä putket sitten syöpynyt. Mutta muuten on vaan niin kuin puhistanut ja aikamoista kuraahan tuo oli tuo öljy, että varmaan oli vettä vähän seassa. Sitten täällä alapäässä on tämä itse iskuvaimen, niin tässä on niin kuin reikiä tuolla ja sitten on tämmöisiä erinäköisiä osia, että en ole perehtynyt nyt ihan tarkkaan, että miten tämä täällä, niin kuin, mutta tämähän se niin kuin vaimentaa sitten sitä liikettä. Ja tuosta sidotaan tämmöisellä sokalla tuohon alareunaan, niin se tämä tanko niin kuin liikkuu sitten jousituksen mukana tuossa. Ja oikeudessa sanotte, että 100 millilitraa menee öljyä. Ja sitä ei ollut niin kuin määritelty, siinä luki vaan, että iskuvaimenin öljy 60% ja petroli 40%. Minulla on jäänyt ATF tuossa jostain muusta projektista, niin kokeillaan sillä alkuun, että toimisiko se jollakin lailla. Että eihän tämä niin kuin kovin hyvä varmasti ole, kun tämäkin on aika ruostunut tämä tappi tästä, että voi olla, että se itse iskunvaimennus nyt ei mikään älyttömän täydellinen ole, mutta jos nyt ei uotaisi öljyä ja jollain tavalla toimisi, niin eikä se nämä ajot riitä. Pitää laittaa tämä toinenkin iskari nyt takaisin nippuun, toisen tuossa jo laitoinkin. Ja sitten laittaa tuohon keulaan ja sitten täyttää öljyllä ja testata miten toimii. Etujousat on nyt huolettu. Ne on tuossa paikallaan nyt, se toinen vielä vuoti tuossa kun lisäsi öljyt niin pikku tippaa. Niin laitoin sitten, siellä oli alumiininen semmoinen rikka, niin vaihdon kuin pari rikaa sinne, nyt on pitänyt yö yli ainakin. Ohjaustankkoa prässillä mutkuttelin vähän joka suuntaan, kun se oli taipunut vähän joka suuntaan ja oli kierro, niin nyt se on niin kuin aika hyvä. Uudet kahvat tuli tuossa eturenkkaan, otin pois vantteelta tilata jossain vaiheessa uudet kumit eteen ja taakse. Nyt on jo uusi takakehä, 18-tuumainen. Pikkusen leveämpi, tämä on 2,25 tuumaa leveä. Ottelen pinnoja nyt tähän, että sais pinnattu ja sitten oikastun tuohon takanappaan tämän. Tsekeistäkin tuli osalaatikko nyt. Siellä on kaikenlaista kivaa. Se on peili oli sen verran halapa, että piti ostaa. Ja otin nyt uudet ketjut ja rattaat. Takaratas. Ja 16-piikkisen eturattaan. Ja en tiedä minkä takia tuli mukana. En mielestäni tilannut, enkä löytänyt tilaustusta luettelostakaan, mutta 18-piikkinenkin eturatas tuli. Eipä se haittaa, on paha varaa vähän pistä vauhti. Tämä on kaikki vaijerit melkein, mitä tähän tarvii vaan uutta. Sitten on moottorin laakerit ja etu- ja takapyörän laakerit ilman suodatin. Moottorin tiivistesarja, tämmönen huoltosarja Kaasarriin, kun se oli aika
vanhan näköinen ja taisi puuttukin osa tuosta kaasarista. Ehjin kaasari, minkä löysin tuolta kaikkien seasta. Sitten on stefoja ja holkkeja ja nuo kytkimen työtöhtään 3 eri pituutta tilasin, kun en ollut varma minkälainen se pitää olla, kun puuttu tuosta. Ja sitten tietysti mäntäsarja tuli ja kiertokankisarja. Ne onkin jo tuossa laatikossa menossa tuonne Konnestamolle. Saavat porata sylinterin männän mukaan ja ensin mietin, että vaihtaisi itse sen kiertokangen tuohon, mutta laitoin nyt senkin sinne laatikkoon, että tulisi ehkä kerralla hyvä. Ja sillä välin pitäisi puhdistaa nämä lohkot ja irrotella viimeisetkin stefat sun muut näistä, että olisi niin kuin valmiina kasausta varten. Tuossa vähän kattelin, niin näyttäisi pientä jälkeä olevan lohkossa, että tässä on pyörähtänyt tuo laakeri kyllä niin kuin täällä itse lohkossa, ainakin tuolla puolella. Niin toin tämän toisen 2,5 lohkon nyt tänne pitää tuo purkka ja katsoa, että olisiko tämä niin kuin parempi aihio lähteä kassaamaan että miltä näyttää nuo laakeripesät. Mutta siitä ne hommat pikkuhiljaa etenee aina uusien osien myöten. Katsotaan vieläkö tälle kesälle pääsisi vähän tyyppiä ottamaan. Pientä edistystä tässä tapahtunut. Kaasuttimen putsasin ja vaihoin kaikki nuo uudet osat, mitä tuli tuossa sarjassa mukana. Eli siinä tuli kaikki suuttimet ja uusi neula ja jousi ja vähän pultti sun muuta. Niin nyt on kaasari niin kuin valmiina ja iskussa. Tuolla on vanhat osat. Sitten tuli Ukrainasta Vapen sähköt, 140-wattiset, eli CDI-sytytys. Eli sillä on staattori ja vauhtipyörä ja CDI-yksikkö ja jännitteen säätäjä ja muutama rele puola. Eli tuolla saadaan 12-volttiseksi muutettuun tuo Java, koska minulla ei siihen ollut oikeastaan mitään sähköä, olisi pitänyt ne pitää täysin rakentaa. Eikä ollut kunnollisia virtavehkeitä, vaikka niitä laatikollinen tulikin tuossa, mutta niin kuin ehkä yksi oli semmoinen, missä oli tyyli kaikki osat. Niin se, että ne olisit ostanut niitä alkuperäisiä sähköosia, tehnyt kaikki sähköt sun muut, tehnyt sen työn. Ja aika paljon moittivat tuota alkuperäistä järjestelmää, että se joutuu vähän niin kuin kikkailemaan sen kanssa, että se toimii. Niin tuottiin se nyt nykyaikaan suoraan, eli tulee CDI 12-volttinen ja tehdään sitten niille kaikki ne uudet valot ja töötit ja nämä, kun ne kuitenkin olisi pitänyt ostaa, niin siitä tulee hyvä ja luotettava. Ja uudet pinnat tuli tähän 18 tuuman vantteeseen, eli alkuperäinen takanapa 2,25 kertaa 18 tuumainen vannekehä, minkä ostin uuden, ja sitten 3 millisiä 135 milli pitkiä suoria pinnoja tilasin. Ei meidän on nimittäin löytyy tätä pittuutta oikein mistä muusta, niin Kiinasta sitten löytyy yksi firma, mikä tekee, niin kuin, oliko se tyyli 5 millin välineitä vai jopa harvempaa, niin sieltä tuli nyt, niin äsken tuossa pinnasin ne. Siitä sitten vaan niin kuin laitoin ensin toisen puolen nämä alemmat, kaikki kiersin läpi, sitten laitoin ylemmät, vanne ympäri, taas siltä puolelta alemmat ensin, sitten ylemmät päälle ja kaikki niin kuin vaan, ja ekalla kierroksella niin kuin laitoin vaan sille, että ne oli muutamalla kierretteellä, että se oli tosi löysällä. Ja suurin piirtein niin kuin katoin siinä vaiheessa, että vanne on niin kuin keskellä nappaa, että sen niin kuin tuosta silmällä vaan katoin. Ja sitten akkukoneella vein ne kaikki niin kuin tuohon, missä niin kuin kierteet loppuu, niin siihen samaan pittuuteen. Ne oli siinä vaiheessa vielä kaikki ihan löysällä. Tarkistin sen, että onko se offsetti miten niin kuin lähellä. Ja pikkusen taisi olla toislaitainen, niin ensin kiersin sormilla niin kuin sen puolen pinnat kaikki tiukkuutteen, että se niin kuin vähän vetäisi sinne päin. Ja sen jälkeen loputkin niin kuin sormitiukkuutteen. Ja sitten rupesin säätämään vasta näitä suoruutta tähän. Eli tuossa on niin kuin lähtötilanne. Eli se vipottaa vähän niin kuin vasemmalle oikealle ja ylös alas, että joka suuntaan niin kuin jonkun verran. Mutta siitä sitten lähdin vaan hakemaan, laitoin tämän tuohon niin kuin lähelle.
sille, että niin kuin näkee vähän silmällä ja laitoin vaan pyörimään. Ja sitten ensin otin tuon sivuttaisliikkeen niin kuin pienemmäksi. Se tuntui häirihtävän niin paljon. Aina kun näytti, että on niin kuin mittarin puolta nyt vaikka niin iso rako, niin tiukata sitten niin kuin näitä sen puolen vetäviä pinnoja niin siitä mutkan kohdalta. Mulla on tämmöinen polkupyörän pinnoihin tarkoitettu, niin tätä piti vähän viilata, että se tähän mahtui. Niin tosiaan, jos oli paljon, niin ehkä otin puoli kierrosta ja tarkistin. Ja sitten loppusäädössä niin otin vain niin kuin 1/4 kierroksen aina. Ja sitten jos tuntuu, että se ahdistaa tämän toisen puolen pinnat, että ne on ihan tiukalla, niin niitä vähän löysätän. Sillä tavalla käydään läpi ja monta kertaa. Siitä se pikkuhiljaa niin kuin alkaa. Se alussa näyttää, että ei muutu miksikään ja mitään, mutta siitä se vaan kun pikkuhiljaa niin suoristuu koko ajan. Sitten siisin tämän heittokellon tänne niin kuin vantteen tavallaan ohi tänne, että rupesin katsomaan sitten niin kuin tätä ylös-alas suuntaa vantteesta ja siinä kanssa heittokellosta ehin niin kuin mikä on tavallaan se ulkoneva, eli tässä niin kuin lähimpänä tätä mittauskohtaa pienimmällä raolla. Ja siitä otin sitten semmoiset, niin kuin, jos vaikka tuossa olisi niin kuin se, niin siitä 4 tuonne päin ja 4 tänne päin niin kuin pinnaa. Ja kaikkia se, vaikka 1/4 kierros. Tietysti jos oli ihan löysä, niin ensin löysät pois ja sitten 1/4 kierros. Ja taas pyörittämään ja katsomaan muuttuko. Ja välillä tietysti piti sitten niin kuin vastakkaiselta puolelta pikkusen löysätä. Ja siellä kyllä huomasi sitten, että jos se oli niin kuin valmiiksi niin kuin löysällä suurin osa, mutta sitten joku yksi oli tosi tiukalla, niin sehän se sitä on niin kuin pitänyt, että suurin piirtein yritti pitää ne niin kuin samassa momentissa koko ajan ne, mitä säädetään. Ja sillä se vaan rupesi oikein. Nyt on niin kuin minusta aika hyvä jo. Et niin kuin pientä heittoa totta kai on, mutta tässä saattaa olla niin kuin vantteessakin, esimerkiksi tässä on tämä hitsattu sauma tässä kohdassa, mikä on hiottu. Niin tässähän on niin kuin pientä heittoa jo heti tässä lähellä, että ne pitää yrittää vaan niin kuin katsoa, että olla huomioimatta siihen kokonaisuuteen. Että näitä en ole tosiaan aikaisemmin tehnyt muuta kuin siihen sähköpyöräisen yhden takavantteen. Ja sen jälkeen sitten tiukkaus, niin ilmaventtiilireijän ja tuosta liikkeelle esimerkiksi. Ja joka kolmas, eli jätetään 2 väliin ja joka kolmas kiristetään niin kuin, pitäisi olla momenttia vaan, mutta nyt tempasin vaan sille niin kuin tuntumalla, että se nyt on niin kuin sama momentti kaikissa. Kierros läpi ja sitten hypätään pykälä seuraavaa ja taas joka kolmanteen. Ja käydään tällä tavalla niin kuin 3 kierrosta, niin siinä tulee niin kuin kaikki pinnat kiristettyyn ja se kiristys, kun tehdään tuolla tavalla, niin se kiristää sitä mahdollisimman tasaisesti, että niin kuin se säädöt ei sitten lähde karkkaamaan. Et siinä olisi riski, jos lähtee tästä vain järjestyksessä, niin se heti tiukkaisee tämän tuonne ja sitten alkaa taas heittämään, mutta ihan tämä on niin kuin samalla tavalla oli tämän kiristyksen jälkeen, että se toimii ihan hyvin. Ja ennen kuin rupesin pinnaamaan, niin vaihdoin tähän jo nuo takalaakerit, uudet tähän nappaan. Pitää tehdä sama nyt tulee etuvantteelle vielä. Siinä on ensin tämmöiset niin kuin jännät suojat ja simmilevyt. Nämä lähtee vaan tuosta ruuvimessillä lonkottamalla. Ja sitten täällä toisen puolen laakerin eessä on lukkorengas. Niin tuo pitää ottaa irti. Ja sitten prässillä tai lyömällä niin tältä toiselta puolelta tämä mahtuu niin kuin menemään tuonne sisälle päin ja siellä on putki välissä, mikä niin kuin pistää sen voiman eteenpäin. Ja sitten kun vaan uudet laakerit ja homma rullaa. Tämä tosiaan sama tehdä tulee etuvantteelle ja sitten siinä on yksi laakeri vielä tässä siinä takaratas apu keskiössä, mikä tulee sitten tähän. Niin siinä on vähän isompi laakeri, niin pitää se vielä vaihtaa. Ja jos ylinterin vein koneistamolle, tai itse asiassa ne 2, ja männän, ja
eilen soittivat, että ei kummastakaan sylinteristä saa niin iso, että se mäntä täyttäisi sen reijän, niin piti tilata nyt vielä pari pykälää isompi mäntä sitten sinne, että saa sopivan pari sitä tehtyä. Eli eka, minkä tilasin, oli 65,75, mutta se toinen sylinteri, mikä oli, niin se oli pienempi. Mutta sekin oli ilmeisesti niin huonona ne seinämät, että sitä joutuu niin kuin isontamaan, että saa ne jäljet pois, niin se on siihenkin niin kuin liian pieni. Ja nyt piti tilata 66,25, eli se on jo 5 ylikoko, niin jos se nyt niillä onnistuu. Vielä on 1 ylikoko löytyy yhdestä kaupasta, eli 66,5. Että vielä on vähän varaa, jos sattuisi joskus, että täytyy vielä tuota moottoria käyttää porauksessa, mutta tämmöistä se. Ja sitten ruvetaan moottorin kimppuun, että tuo kampiakseli nyt jätin itselle, että yritän vaihtaa sen kiertokangen itse tuossa prässissä. Sen ei pitäisi mikään kovin iso homma olla, ainoa se kohistus pitää sitten tehdä joku jiki ja katsoa tarkasti, että siinä ei tule sitten heittoa. Siitä se homma etenee. Tässä mikä kiire, onneksi onnelle. Otin kampiakselin nyt työn alle. Laakerit irrotin äsken. Lähti onneksi ihan ruvimesselillä tuonne väliin ja väänti sitä. Ja sitten mahtui tuo ulosvetäjä, niin sai laakerit pois. Nyt olisi tarkoitus prässätä tuo kiertokanki pois tuosta. Meillä on 10 millisiä lattoja, 2 kappaletta täällä nyt molemmin puolin ja sitten on tallana vaan tuossa tuo 50 rautta, että katsotaan onko miten tiukassa tuo tappi. Tuon mittasin varalta äsken tuon paksuuden, että jos sitä tarvii tuossa jossakin. Mutta. Eli sille uudelle sytkelle tulee tämmöinen adapteri, tämä menee tuonne kampiakselle ja sitten tämä vähän eri kulmalla ilmeisesti tuo magneetto vauhtipyörä, niin tämä on vähän tämmöinen huono istuvuus tähän, että pitää kokeilla tuo laittaa sorvia vähän pyyhkästä, että onko tämä niin kuin lytistynyt tämä pää vai mikä siinä niin kuin saisi olla pikkusen näpäkämpi. Nyt kokeillaan tuo irrottaa tuosta. Kampiakseli on nyt vaihdettu uusi kiertokanki. Eli tuossa prässillä otin tuon vanhan pois. Siihen sopivat raudat vaan tuohon alle ja ensin painoin niin kuin toisesta limpusta pois tuon tapin ja sittenhän se kiertokanki jo lähtikin sieltä ja sitten vaan toista limpusta tappi pois. Ja sitten tappi kiinni taas toiseen limppuun. Sitten kun on tappi paikallaan, uusi kiertokanki laakereinen sisälle, vähän voitellut siihen. Ja sitten tein tuommoisella, tähän on olemassa semmoisia keskitystyökaluja tavalla, että se osuu mahdollisimman lähelle. Itse tein nyt sille, että laitoin vaan lattarauat ja suorakulmamagneetit tuohon niin kuin ohjuriksi, että sain sen mahdollisimman lähelle siihen. Ja sitten päällimmäinen limppu ruveta painamaan kiinni. Tarkistin vielä sitten suoralla kulmalla, että ollaan niin kuin mahdollisimman lähellä. Ja sitten vaan prässillä kiinni ja tarkistin sitten sen mitan, että se niin kuin on sama mikä alussa ja että kiertokanki niin kuin mahtuu pyörimään. Tästä en tiedä mikä tässä pitäisi olla se oikein niin kuin sivuttaisvälys. Jotkut ainakin uudemmat, niin ne kertoo ihan tarkan tavallaan välyksen, mikä se pitäisi olla, kun siellä on ne erilliset tavallaan vielä voitelulevyt vai mitkä simmilevyt siellä onkaan, että se öljy sitten pääsee niin kuin sinne väliin sopivasti. Mutta tästä vaan katsoin nyt sen, mikä se oli alun perin ja siihen tähtäsin sitten tällä uudella setillä. Ja nyt päästään tähän itse säätövaiheeseen. Eli tein tämmöisen hyvinkin yksinkertaisen jikin ja sitten heittokello vaaditaan. Nyt tässä vähän katon vaan, että ei ole heitto niin kuin laakerin kohdalla yhtään. Pienetkin rosot näkyy tässä
Ja nyt siirretään heittokello tänne mahdollisimman kauas ja ruvetaan katsomaan, paljon se siellä heittää. Ja tässä kampiakselissahan pystyy nyt niin kuin heittämään 2 asiaa. Eli toinen on se, että onko nämä, kun tuossa on tuo tappi, se voi niin kuin harottaa tai sitten olla niin kuin kappea täällä. Ja toinen, miten se voi heittää, niin tuossa, että se on niin kuin toinen limppu pyörähtänyt tuossa tapin kohdalla niin kuin vähän eri asento kuin toinen. Ja sen pystyy tältä heittokellosta päättelemään, että missä se niin kuin on se heitto. Nyt on laitettu tuonne niin kuin kauimmaksi, mitä nyt on tuo tasainen osa tuossa. Ja noin 0,3 milliä vähän päälle heittänyt tuo. Ja nyt katsotaan, niin kuin missä kohdassa se tappi on se huippukohta. Ja se nyt on vähän tuommoisessa epämääräisessä paikassa, niin tässä nyt on molempaa heittoa. Eli on pikkusen kiertynyt tuo ja sitten on myös leveyssuunnassa on ongelma. Ja jos tämä olisi niin kuin kohti suoraan nyt tuohon mittauspisteessä nähden vaikka alapuolella ja tämä olisi niin kuin ylinkohta, niin nämä akselit vähän niin kuin tälle yläviistosti. Eli se olisi silloin niin kuin, tämä vastakkainen puoli olisi vähän niin kuin kappea. Sitä pitäisi niin kuin levittää. Sitten jos se olisi tällä tapin puolella se ylinkohta, ne akselit olisi vähän niin kuin alaspäin tälleen, niin silloin sitä pitäisi niin kuin puristaa tätä. Sitten taas jos se olisi se tappi täällä niin kuin nyt tänne kameran päin ja tuo olisi niin kuin ylinkohta, niin sitten sitä pitäisi taas kiertää tätä toista limppua niin kuin lyyvä tuohon tappiin nähden, että se niin kuin saisi oikeamman. Ja kävin ihan ostamassa sitä varten tämmöisen kuparivasaran, että saapi mätkytellä tuohon kampeakselille, että saapi hakkea sen. Mutta tosiaan tämä on nyt niin tälle 45 asteen kulmassa noin tuohon mittauskohtaan nähen. Niin tässä nyt pitää vähän molempia lähteä säätämään, niin katsotaan nyt kumppaa me tuossa ensin teen, että en ole tätä ikinä siis ennen tehnyt. Mutta työkalut on tähän kohtuu simppelit, tuo jiki, heittokello ja vasara. Niin niillä se niin kuin pitäisi lähteä, että loput on sitten taitto, mitä sinä tarvittaa ja pitkäjänteisyyttä, että hyvin pienillä liikkeillä ilmeisesti kannattaa lähteä liikkeelle, että se on kuitenkin aika pieniä heitot tuossa että meipä lähden nyt vähän kokeilemaan, että rupeeko se tuosta vähän niin kuin paranemaan vai huononemaan vai mitä tapahtuu, mutta katsotaan lopputulos mihin päästä. Asettuhan se. Meinas alussa tuntui, että ei perhana, että onko tämä aivan jumissa. Pikkuhiljaa kun voimaa lisäsi, niin kyllä se rupesi säätymään. Tämä on kyllä ehdoton tämä pehmyt vasara. Tästä näkki on pikkusen mennyt rytty, joku joutui mättämään, mutta mieluummin tämä vasara kuin tuo kampiakseli. Aika hyvä tuolla. Kumminkin tuolta niin kuin aika kaukka jo mitattuna. Tuosta mittasin tuon tuosta päästä, niin siinä hyvä kun huomasi, että neula liikahti. Eikä väpätä enää. Se alussa kyllä huomasi silmällä ihan selvästi, että on heittoa. Piti pitää tälle ihteenpäin tuo kiertokanki ja lyyvän niin kuin tänne. Että se tavallaan niin kuin tämän puolen limppu pyörähtäisi niin kuin noin päin. Ja se oli aika tiukka että monet on pitänyt näitä niin kuin käsissä ja lyönyt vaan ja se siettyy. Ja yritin itsekin, mutta ei tullut mitään. Niin sitten tuohon puun päälle ja siinä vaan tosissaan voimaa pikkuhiljaa lisää, niin kyllä se rupesi sieltä sitten lähenemään. Ja toinen mikä sitten piti niin kuin tavallaan täältä vastapuolelta, missä tämä kiertokanki on, niin saadaan levitettyä tätä niin kuin näin päin. Tämmöisellä kiilatampilla alussa varovasti, mutta tässä loppui niin kuin leveyskin jo kesken. Niin sitten tein alumiinista kulmalistasta niin tämmöisen tuohon väliin ja sitten tuohon tuo tamppi. Ja sitten se niin kuin tein jälkiä tämä alumiini tähän. Ja sitten mauserilla niin kuin mittasin aina, kun löin
sitä syvemmälle ja syvemmälle, niin mittasin aina, että mikä se niin on nytten se maksimileveys. Ja sitten taas tähän ja mittaamaan, ja että onko muuttunut. Jos oli vähän muuttunut, niin ties sitten sen mitan, että nyt ollaan tästä ja taas siitä napsu yli. Että muuten se olisi ollut aika lailla semmoista niin kuin arpapelliä, niin tuolle sai mitattua aika hyvin sen, että nyt muuttui taas vähän ja taas muuttui vähän. Ja tällä niin kuin mittarin asennolla ei ole tässä niin kuin mitään väliä, että se melkein joka kerta kun sä laitat tuon kampuraan takaisin, niin se muuttaa vähän paikkaa, mutta mitata aina vaan niin kuin se korkein kohta ja sitten se katsoo, että onko muuttunut tämän kiertokangen asento. Ja joo, taas on jotain uutta opittu ja tehty, niin eiköhän nuo välykset riitä tähän Javan moottoriin. Tämä on kuitenkin ei mikään älytön kierroskone ole, mutta tietysti massaa tässä pyörii, että hyvä se olla mahdollisimman hyvä. Eiköhän tälle videolle ole tässä jo ihan tarpeeksi. Ne on kuitenkin jo takanapaa tuossa pinnotettu ja oikastu ja kampojen akselikki opeteltu suoristamaan ja kaikkea muuta, niin kyllähän tässä aika paljon on tapahtunut taas, vaikka kesä onkin ja kaikkea muutakin aina kun tällä hallilla on. Mutta joo, katsotaan missä vaiheessa tämä savut irtoavan. Hyvä, me ei kun ensi kertaa. Moro!